Ravintolakoulu Perhon tämmöisen valttikortti on tota noin niin, perinteet, eli tämä historia, ollaan tunnettu ja me tunnetaan. Perho on Suomen johtava ravintola-alan oppilaitos, että se antaa avaimet uralle. Perholla on todella hyvä maine, arvostettu nimenomaan, että sillä aukeaa aika hyvin ovia niin Suomessa kuin sitten tietysti ulkomaille. Ihmiset on tosi sosiaalisia täällä ja ystävällisiä ja opettajat on tosi mukavia. Meillä on yli 20 kansallisuutta. Osa luokista onkin ihan pelkästään englanniksi opetettavia kansainvälisiä ryhmiä. Perhossa on myös paljon ulkomaalaisia opiskelijoita ja vaihto-oppilaita.